the other way also. Minä itse olen se, joka syyllistyn johonkin. That I am the one who makes something. Minä itse. I am the one who makes something towards. Ja silloin se tulee lähelle itseäni se, että minun on syytä jotain sille tehdä. And then it comes close so that I should do something myself. Meidän hengellisellä elämälle kristittynä on elintärkeää se, että me opimme antamaan anteeksi. For our spiritual life, it's vital that we learn to forgive. Ja myöskin meidän oman mielemme terveydenkin kannalta se on tärkeää, että me opimme antamaan anteeksi. And also for the health of our mind, it's important that we learn to forgive. Koska anteeksianto on se väylä, minkä kautta mä voin asiat panna pois mielestäni. Because forgiveness is the way that I can put the things away that are bothering or that are bothering my mind. Ja se on minulle itselleni todella tärkeää. And it's vital for myself. Mutta se on myöskin sille toiselle ihmiselle tärkeää. And also for the other person, it's vital, important. Viime sunnuntaina en pystynyt ajan puutteen vuoksi, ja se on mahdoton yhdessä saarnassa tai puheessa käydä kaikki siihen liittyvät asiat läpi. Last Sunday I couldn't do it because of the lack of the time, and it's actually impossible to go through everything in one sermon or Koska speech. anteeksiantoon liittyy muitakin useita näkökulmia. Because there are several viewpoints that are connected with forgiveness. Ja mä aloitan nyt siitä toisesta kolikon toisesta puolesta. And I start from the other side of the coin now. Toinen Samuelin kirja 12. 2 Samuel 12 jakeesta 10. and verse 10. Te muistatte, millä tavalla kuningas Daavid, kun hänellä oli paljon valtaa. You might remember King David, and he had so much power. And yes, Hänen valtansa oli kyseenalaistamaton. His power was unquestioned, so no one questions his power. Ja hän teki eräänä päivänä, kun hänen piti olla sodassa mukana. So that happened that one day when he's supposed to be in the war, Hän ei mennytkään. he didn't go. Ja lopputulos oli se, että hän teki suuren virheen ja suuren synnin Jumalaa vastaan. And the end result was that he committed a mistake towards God, Great sin. great sin towards God. Ja siitä aviorikoksesta syntyi lapsi, joka kuoli. From that adultery was a child born, but the child died. Ja kuningas Daavid suri sitä kovin. And King David was really mourning about that. Mutta kun lapsi oli kuollut, niin hän nousi sieltä maasta ja peseytyi ja meni eteenpäin. But when the child had died, so he stood up, he got and washed himself and continued his life. Ja hän pyysi, hän haki anteeksiantoa Jumalalta siihen syntiinsä. And he wanted to get forgiveness from God to this sin that he committed. Ja se, että hänen seuraava poikansa Salomo tuli kuninkaaksi, tai Salomosta tuli kuningas. And the fact that his following son Solomon became a king, Eikä vaan kuningas, vaan hänestä tuli Israelin kaikkien aikojen mahtavin kuningas, mitä valtakunnan suuruuteen ja rikkauteen tuli. and not only just a king, but he was the greatest king
concerning the area of Israel and the wealth of the nation that time. Salomon aikana Israelin kuninkuus tai valtakunta oli laajimmillaan. At the time of Solomon, the kingdom was the greatest, the largest Niin. area. Tämä tosiasia on hyvä osoitus siitä, että Jumala oli todella antanut kuningas Daavidille anteeksi. So this is a good sign of that God really forgave David. Mutta se mitalin toinen puoli on nyt tämä. But then the other side of the coin we Että see here. se ei tarkoittanut, se että Jumala oli antanut kuningas Daavidille anteeksi, ei tarkoittanut, että kaikki oli pyyhitty pois. That God had forgiven his sin didn't mean that everything was wiped away. Vaan Daavid joutui kantamaan koko kuninkuutensa ajan kuolemaansa asti. Hän joutui kantamaan sen seuraukset. Hän joutui kantamaan seurauksia siitä, mitä hän oli tehnyt. But David had to carry all the consequences during all the time that he was king of that what he had made. Ja tästä mä ymmärrän sen, ja ehkä me kaikki tavoitamme tämän ajatuksen siitä, että anteeksianto ei tarkoita sitä, että asia on pyyhitty pois ikään kuin sillä ei olisi seuraamuksia. That forgiveness does not mean that the thing is totally wiped away, that there is no consequences of that what there has been done. Jos minä rikon toista ihmistä vastaan, If mikä se on rikkoa? if I do wrong towards another person, no. Sillä on aina joku seuraus, joku seuraamus. There is always a consequence for that. Vähintään sillä tavalla, että se luottamus häiriintyy. It can be so that the trustworthiness is disturbed. Jos mä toimin väärin toista ihmistä kohtaan, niin hänen luottamuksensa minun saattaa horjua. If I do wrong towards someone else, so his or her trust towards me is shaken. Ja tietysti toisinpäin myös. And also vice versa. Ja se vaikuttaa sitten siihen niin kuin jatkoon, että miten me tulemme toistemme kanssa toimeen myöhemmin. And it affects further in life, how do we connect then later on. Voinko minä luottaa siihen toiseen henkilöön, joka minua kohtaan on rikkonut, kun se rikkomus on tapahtunut? Can I trust to this person who was doing wrong towards me after wrongdoing? Mä voin antaa kyllä anteeksi, mä voin niin kuin panna sen taakseni ja mennä eteenpäin. Se on minun osuuteni ja minulla on se valta itselläni olemassa. Yes, I can forgive. I have this power to forgive and continue. Mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että mä unohdan mitä on tapahtunut. But it doesn't necessarily mean that I am able to forget what has happened. Ja etteikö se vaikuttaisi niin kuin jatkossa jopa vuosien päähän. That it wouldn't affect in my life even years after. Ja tämä on tietysti se hankaluus, mitä meillä ihmisillä on. And this is of course the difficulty what we people have. Että voi olla hankala unohtaa ja panna pois. That it might be difficult to forget and just put away. Ja mitä suurempi se rikkomus on, niin sitä suurempi se hankaluus on. And the greater the wrongdoing or transgression is, so the more difficult it is to forget. Ja Daavidin tapauksessa niin hän joutui kantamaan niin kuin seuraukset ja vastuun siitä, mitä hän oli tehnyt. And in David's case, he had to carry on the consequences of that what he had made.
Sitten käännämme tuonne roomalaiskirjeeseen lukuun 12. And now let's turn to Romans 12. Siellä ensimmäiset 3 jaetta kertoo meille siitä, että mikä on niin kuin se uusi elämä, jota meidän tulisi hahmottaa ja oppia elämään kristittyinä. And the first 3 verses in chapter 12 describe of the life that we could have as a Christian, the new life that we have as a Christian. Et kysymys on siitä, että meidän pitää oppia yksinkertaisesti uusille tavoille, niin kuin mä sanoin viime sunnuntaina. It's actually a question about that, but that we need to learn new habits, like I said last Sunday. Jakeesta 1 luemme Jumalan armahtavan laupeuden kautta minä kehotan teitä, veljet, antamaan ruumiinne eläväksi pyhäksi Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järkevä hengellinen Jumalan palveluksenne. So the first verse, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Ja tämä on siis niin kuin se jatkuva taistelu, mikä meillä on kristittyinä syntiä vastaan. Jatkuvasti tämä ei niin kuin katoa milloinkaan. And this is the ongoing fight as a Christian against the sin. This fight is never meissä on loppuun asti se potentiaali, että me voidaan rikkoa toisia vastaan. Here on earth there is until the end that we are able to do wrongdoings towards others. Ja valitettavasti se on osa tätä meidän niin kuin syntiluontoa. I'm sorry to say, but it is part of our sin nature. Ja me voimme kaikki syyllistyä siihen niin kuin hetkessä. And every one of us, we can do that wrongdoing in a moment. Paavali jatkaa, älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. And then Paul continues, and do not be confirmed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ja 3. Minulle annetun armon kautta sanon teille jokaiselle, ettei pidä ajatella itsestään enempää kuin on aihetta ajatella, vaan pitäkää ajatuksenne kohtuuden rajoissa sen uskonmäärän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, and as God has dealt to each one a measure of faith. Jos minä kuvittelisin, että en koskaan tee virheitä, If I would think that I never make mistakes, jos jotenkin niin kuin erehdyn semmoiseen ajatteluun, niin mä teen todella suuren virheen. if I come that conclusion, so I make a great mistake. Ja se koskettaa tietysti meitä jokaista. And of course that concerns every one of us. Meidän ihmisten tie on se, että me teemme virheitä ja arvioimme asioita väärin ja teemme väärin ja sanomme väärin. As human beings, our way is we do wrong things, we say wrong things, we misunderstand Mutta things. me olemme kuitenkin matkalla, me olemme kasvamassa. But still we are growing. Me olemme oppimassa, me olemme Jumalan valtakunnan oppikoulussa. We are in God's school, Jumalan valtakunnan oppikoulussa. in God's kingdom's school, high
High school. In God's kingdom's high school. Ja me opimme koko ajan jotakin siitä, mitä on olla kristitty. And we learn day by day what it is to be a Christian. Mitä se tarkoittaa, että minun mieleni voi uudistua ja että mun ei tarvitse mukautua tämän maailmanajan mukaan. What does it really mean that my mind can be renewed and I don't need to be conformed to this world? Ja tuon jakeen 2, roomalaiset 12.2, niin se selitys on sitten näissä seuraavissa jakeissa 9-21. Paavali selittää, mitä se tarkoittaa. And the verse 2, Paul is describing further in this chapter from verse 9 to 12. 21. Oh, 21. Ja siinä viimeisessä jakeessa 21 hän sanoi, että älä anna pahan voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvällä. And there in verse 21 he says, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Ja sitten Efesolaiskirjeen puolella niin Paavali kuvaa sitä samaa asiaa sanomalla jakeessa 28 näin. And in Ephesians 4:28 Paul says like this. Et joka on aikaisemmin tavakseen varastanut, älköön enää varastako, vaan tehköön työtä ja toimittakoon käsillään sitä, mikä on hyvää, että hänellä olisi mitä antaa puutteessa olevalle. Let him who stole steal no longer, but rather let him labor, working with his hands what is good, that he may have something to give him who has need. Siis tässähän on niin kuin valtava ajatuksen muutos. There is a great change of mind. Ajattelutavan muutos. Great change of thinking, the way of thinking. Ihminen on tullut kristityksi ja hän on tottunut varastamaan muilta. This person who was used to steal from others and now he's a Christian. Niin hänessä on tapahtunut niin kuin ajattelutavan muutos. So there has been a change of thinking in his mind. Nyt hän ei enää ajattele varastavansa. He's not any longer stealing muille kuuluvaa. From the others. Vaan nyt hän haluaa tehdä työtä. But now he wants to work. Että hänellä olisi sen kautta. That he would have. Myös antaa niille, jotka tarvii. That he would have and he would be able to give for those who are in need. Ja sehän on ihan valtava ajattelutavan muutos. And that is a great change of thinking in the mind. Minä en varasta muilta. I'm not stealing from the others. Vaan mä teen työtä. But I work. Että mulla olisi antaa muille. So that I can give mitä he for others what they need. Se on aivan radikaali ajattelutavan muutos. It's a radical change. Ja siitä tässä niin kuin Paavali on puhumassa. And this is the thing that Paul is talking about. Että me opettelemme koko ajan niin kuin uusille tavoille. That we as a Christians are learning new habits. Ja se ei tule itsestään eikä se tule helposti. And it's not by itself, by him or herself, and it's not easy. Se tulee hitaasti. It comes ja Pyhän Hengen työn kautta tietysti. And through the work of Holy Spirit in us. Ja sen kautta, että me oikeasti kuulemme ja sisäistämme sen, mitä Jumalan sana sanoo. And that we all really listen what the word of God is saying and we take it in to us. Mulla on ollut mielenkiintoinen viikko. I have had a really interesting week. Haastava viikko. Challenging week. Ja mä heräsin perjantaa vasten yönä kello 3 aamuyöstä. And the night towards Friday I woke 3 a.m. Ja mä olin ylhäällä 2 tuntia rukoilemassa ja etsimässä Herraa.
And I stayed up for 2 hours praying and searching for Lord. Tiedostin erään virheen, jonka olin tehnyt, I realized the mistake that I had made, ja se vaivasi minua. and it was bothering me. Ja mietin, että mitä mä voisin tehdä. And I was thinking and praying, what could I do? Mitä mä voisin tehdä, että mä voisin korjata sen. What could I do that I could correct it? Ja tätä kävin läpi niin kuin Herran kanssa, Herran edessä, että mietin, että mitä sanoja käytän, että mä voisin korjata virheeni. And I was pondering this in front of Lord, that what would be the words that I could use correcting my mistake. Ja sitten seuraavana päivänä, And the following day, tai itse asiassa taisi olla lauantaina aamupäivällä, actually it was Sunday morning, kun sitten avasin tietokoneen ja kirjoitin 2 sähköpostia. when I opened my email and I wrote 2, I opened internet and I wrote 2 emails. Ja pyysin anteeksi sanavalintojani. And I apologize the words that I had used. Ja se välittömästi tuntui, että mä olin tehnyt oikein. En tiedä, olisiko mun tarvinnut sitä tehdä, mutta se tuntui siltä, että nyt kun mä oon sen tehnyt, niin mulla ei ole enää se asia niin kuin mielessä vaivaamassa. And immediately after that, when I sent the letters, I felt relief, and I don't know if I had to do that, but I could feel that it's not anymore bothering my mind. Ja olen pannut merkille, että tässä vuosikymmenten saatossa And I have noticed that during the years, olen tullut herkemmäksi omille virheilleni. I have become more sensitive to my own mistakes. Ja tiedostan niitä niin kuin entistä herkemmin. And I realize them even easier than before. Sellaiset asiat, jotka ehkä 20-30 vuotta sitten olisi mennyt multa aika lailla ohi. The things that I would have passed 20 or 30 years ago. Mutta nyt niin kuin tiedostan ne herkemmin. But now I realize or recognize them better. Ja olen oma ajan, niin kuin silloin tällöin, kun se oma heikkous niin kuin tulee esille, niin mua vaivaa se oma heikkouteni. And this kind of weakness, when it comes, so it bothers me. Ja kysyn että Herralta, että miksi mä en osannut paremmin tuon asian hoitaa. And I'm asking Lord, why couldn't I do this thing better? Miksi mä en osannut käyttää sanoja paremmin? Why didn't I know to use better words? Ja sitten mä vaan tajuan ja ymmärrän, että minäkin olen vaan ihminen. And then I realized that yes, I am a person. Olen vaan I'm a ihminen, human being joka tekee virheitä ajoittain. who makes Ja itse asiassa mistakes. aika useinkin. Every now and then, actually quite often. Mutta se oppitunti on tietysti siinä, että sillä tavalla saa niin kuin kasvaa Kristuksen tuntemisessa ja jos mahdollista on, niin välttää seuraavan kerran just sen saman virheen. But the teaching for that is that I get to know, I get to grow knowing the Lord, and then perhaps next time I avoid the mistake again. Sitten toinen asia, jota haluan lyhyesti käsitellä, on seuraava. And the other thing that I want shortly Liittyen anteeksiantoon. about forgiving. Ehkä juuri sen tähden, että me ihmiset olemme niin vajavaisia. Ja Maybe because of that we are so frail, so
Ja koska on mahdollista, että tämä mielen uudistuminen jää vajaaksi, And it is possible that the renewing of mind, it's not continuing totally. on myöskin mahdollista, että kysymys anteeksi annosta käytetään väärin. It's also possible that the question of forgiveness is misused. Ja se on todella surullinen asia. And that is really sad. Tarkoitan nyt sitä, että on mahdollista meidän ihmisten toimia eri yhteisöissä niin, And the thing that I mean is that for us people it's possible in different places where we are to act. että ihmiset käyttävät asemaansa väärin. That people in those places that they use their position wrongly. Ja toimin ja sanon väärin. When doing and acting wrong. Ja sitten sanon, että sinun pitää antaa minulle anteeksi. So the person is doing and acting wrong, and then he or she is saying, but you have to forgive me. Ja silloinhan minä alistan toista oman asemani alle. But then I'm pushing the other one under my position. Ja toimin myöskin hengellisesti väärin ja jopa väkivaltaisesti. And then if I would do that, so I'm acting spiritually wrong and even violently. Voisin olla tietyssä asemassa tai mä voisin olla niin kuin iässäni vanhempi. If I'm in a certain position or maybe I'm older. Ja toimin väärin jotakin toista ehkä nuorempaa ihmistä kohtaan. And if I act, if there is a wrongdoing towards the younger person. Ja sanon, että sun pitää antaa minulle anteeksi. And then I just say that, well, you have to forgive me. Ja sitten mä toimin uudestaan ja uudestaan samalla tavalla. And then doing again and again. Ja minussa itsessäni ei ole tapahtunut mitään mielen uudistumista ja muutosta. And if there has been no change in myself, in my heart. Ja se olisi niin kuin ehdottomasti väärin. So this would be definitely wrong. Ehdottomasti väärin. Definitely wrong. Ja sen vuoksi niin kuin tämä koko kysymys anteeksiannosta on niin kuin moniulotteinen. And for this reason, this question about forgiveness is so, it has so many perspectives. Toisaalta meidän tulee pystyä siihen, meidän tulee niin kuin ymmärtää, että meitä tullaan kohtelemaan väärin jossain vaiheessa. On one hand, we have to understand that we should be able to forgive, and then we should know that there will be wrongdoing towards us. Mutta toisaalta emme voi myöskään tietenkään hyväksyä sitä, että ihmiset toimivat toisia kohtaan väärin. But then on the other hand, we cannot accept that people are doing wrong things towards the others. Vaan se tulee ottaa kiinni. But it has to be catched. Ja se tulee saada väärintekevät ihmiset ymmärtämään oman tekemisensä. And those who are continuing in their wrongdoing, we need to get them understand that it's not right that they continue in the wrongdoing. Jeesus on hyvä esimerkki kaikessa itse asiassa tietysti. Jesus is such a good example in everything. Siis hänellä oli niin kuin kärsivällisyyttä ihmisiä kohtaan. He had so much patience towards people. Ja hän antoi anteeksi. And he forgave. Ja hän otti sisälle vajavaisia, heikkoja ihmisiä. He would take with him the frail and weak people. Mutta toisaalta hän oli äärimmäisen kova
fariseuksia ja kirjanoppineita kohtaan. But then he was really harsh and hard towards the Pharisees and the jotka kuvittelivat, että he ovat virheettömiä. for those he was against who thought that they are blameless, that Jotka they are without mistake. halusivat osoittaa kaikille, että katsokaa kuinka hieno minä olen, katsokaa kuinka hyvä minä olen. So he was hard towards them who wanted to show to everyone, look at me, how good I am, how well I'm doing. Heitä kohtaan hän oli todella kova. And towards them Jesus was really hard. Hän oli timantin kova heitä kohtaan. He was hard like diamond. Ja osoitti, että niin kun sinä et tiedä, mitä sinä tarvitset. And he pointed out for them that you don't know what you actually need. Joten tämä niin kun matkamme kristittyinä on niin kun täynnä erilaisia vivahteita ja haasteita. So this our trip as a Christian is filled with all different kind of challenges and also colors. Ja meidän on hyvä oppia kuuntelemaan myöskin Pyhän Hengen ääntä, kun Pyhä Henki näyttää meille. And it's good for us to learn to know the voice of the Holy Spirit when he Että shows us. nyt on korjaamisen paikka. When he shows to us that now this is the point where you have to Nyt tälle pitää tehdä jotakin. where you have to do something for this wrongdoing. Ja sitten löytää se keino, löytää se, miten voimme sen asian korjata. And then search for the thing, for the words, how we can correct the wrongdoing. Ja myöskin olla armollisia meitä itseämme kohtaan. And in all of that, be gracious towards ourselves. Niin kuin meistä ei täydellisiä tule tällä puolella taivasta. We won't be perfect on this side of heaven. Tai en mä tiedä teistä, mutta mä tiedän, että minusta ei ainakaan tule. I don't know about you, but I'm sure about myself. I won't be perfect. Minä en tule täydelliseksi tällä puolella taivasta. I won't be perfect on this side Vaikka of eläisin 1000 vuotta, niin se ei tapahdu. Even I would live 1000 years. It won't. Joten on hyvä myöskin oppia armolliseksi itseä kohtaan ja mennä eteenpäin. So it's so vital to learn to be gracious towards yourself and continue. Ja antaa myöskin itselle anteeksi. And Oppia also- antamaan itselle anteeksi. And also learn to forgive to yourself. Eikä vaatia itseltä semmoista, mihin ei vaan tule koskaan ylettymään. And not to demand from yourself of something that you never are able to reach. Joten tämä oli nyt sitten sen viime sunnuntain saarnan jatko-osa. So this was the second part of last Sunday's sermon. Ja kolikon toinen puoli. And the other side of the coin. Ja toivon, että me kaikki olemme tästä jotakin oppineet. And I hope that we all have learned something about this. Okei. Amen. Amen. Tässä vaiheessa varmaan voimme rukoilla kolehdin puolesta ja sitten jos Taina menet tai joku menee vai joo. Haluatko rukoilla kolehdin puolesta? Okei. No niin. Okei. Olen tänään innokas, kun en ole pitkään aikaan ollut tässä. I'm so eager today because I haven't been here for a long time. Joo, kiitos pastori Thank you, sanasta. Pastor, for the word. Ja ihmettelen aina tätä kristittynä kasvamista. I'm always wondering about this, how we grow as a Christian. Ja olen tuntenut siinä erinomaista alamittaisuutta. And I've always felt like
being a short crawler. Ja sitten mä ymmärsin yhdessä vaiheessa, kun Paavalin elämää opiskelin Raamatussa, And then once I was studying about Paul's life in the Bible, niin mä ymmärsin, että kristittynä kasvaminen on kasvaa pienemmäksi ja vähäisemmäksi. so I understood that to grow as a Christian is to grow smaller and more, being Hän less. sanoi itsestään ensin, että olen apostoleista vähäisin. Like Paul, he said first that I'm a least of the apostles. Sitten hän sanoi, että olen pyhistä vähäisin. And then he said that I'm the least of the holy ones, saints of the saints. Okei, ja sitten viimeisenä hän sanoi, että minä olen syntisistä suurin. And then the last point he made was that I'm the greatest sinner. Niin kukaan ei voi ottaa suurimman